Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Turvallisesti verkossa webinaarin pariin. Me saatiin aivan loistavasti tällä kertaa noin jäähallillinen ilmoittautuneita tähän webinaariin, joten hieno homma, kun olette kaikki siellä linjoilla. Mehän ollaan järjestetty yhdessä OP:n kanssa näitä webinaareja jo useamman vuoden ajan ja käsittelyssä on ollut vaihtelevia aiheita ja tänäänkin meillä on jälleen mielenkiintoisia aiheita käsittelyssä. Tänään me keskitytään turvalliseen digiasiointiin. Puhutaan vähän siitä, että miten huolehditaan digilaitteista turvallisia, puhutaan reitittimistä, verkkohuijauksista ja sitten myöskin siitä, että miten varmistetaan turvallinen pankkiasiointi. Eli tämmöisillä aiheilla niin toivottavasti saatte paljon uutta informaatiota tämän tunnin aikana. Sen voisin todeta tähän alkuun, että sinne chatin puolelle voi ja kannattaa ehdottomasti kommentoida ja esittää kysymyksiä tämän lähetyksen aikana, mutta ei kannata mitään omia henkilökohtaisia tietoja sinne kirjailla, koska tämmöisiä asiakaspalvelutyyppisiä asioita ei sitä kautta voida hoitaa. Ja kaikki kommentit, niin ne katsotaan etukäteen ja sitten ne vasta tulee sinne näkyville, niin ei kannata samaa kommenttia ikään kuin kirjoittaa siitä syystä monta kertaa peräkkäin. Ja siellä on chatissa Telialta asiantuntijoita ja myöskin OP:n puolelta asiantuntijoita keskustelemassa ja vastaamassa kysymyksiin, niin ei muuta kuin pidetään chatti aktiivisena. Sitten vielä tähän loppuun semmoinen tiedoksi, että tämä webinaari tallennetaan ja tallenne lähetetään kaikille ilmoittautuneille myöskin jälkeenpäin. Ja siinä samassa yhteydessä lähtee myöskin tämmöinen hyvin lyhyt palautekysely, niin siihen kannattaa ehdottomasti vastata, koska me arvotaan kaikkien vastanneiden kesken tabletti. Eli tämmöisellä alustuksella lähdetään liikkeelle ja sit mulla on ilo esitellä meidän mahtavat asiantuntijat, joiden kanssa tänään asioita käydään läpi. Aloitetaan Telian asiantuntijasta, eli Ilse Larsen Arlander, tervetuloa. Kiitos. Sä oot tarjoamapäällikkönä Telialla, niin mitä sun työtehtävät oikeastaan pitää sisällä? Mä vastaan tällä hetkellä meidän mobiililaajakaistan tarjoamasta ja sitten toisaalta kaikille suomalaisille kuluttajille tarjottavasta Reititin valikoimasta laajakaistatuotteiden suhteen. Ilo olla täällä tänään. Hienoa. Ja sitten aiemminkin täällä webinaarissa paikalla ollut OP:n petostorjunnan asiantuntija Maija Ahonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiva olla täällä taas. Sä oot myöskin mediasta tuttu, joku on saattanut sut sieltäkin pongata, mutta mitäs kaikkea muuta sun työ pitää sisällä? Joo. No mulla on tosi laaja kokonaisuus erilaisia viestinnän tehtäviä tämän talousrikollisuuden torjunnan tietoisuuden kasvattamisen ympärillä, joka on suurimmaksi osaksi tätä petostorjunnan tietoisuutta ja erilaisista ilmiöistä puhumista ja siitä turvallisesta pankkiasioinnista, asiakkaiden kouluttamista ja sitten myöskin meillä sisäisesti henkilöstön kouluttamista. No se on laaja pelikenttä nämä petokset, niin siinä Kyllä. riittää puuhaa. Hyvä. Hei, tänään me puhutaan paljon nettiyhteyden ja digilaitteidenkin turvallisuudesta ja sitten niin kuin verkkoasioinnista myöskin. Niin olisin tähän vähän niin kuin lämmittelykysymykseksi alkuun niin halunnut teiltä kuulla, että millä laitteella te itse käytätte verkkopankkia tai muita verkkopalveluita? Kyllä mun täytyy sanoa, että aika paljon mä käytän kyllä puhelimella ja pankkisovellusta, verkkopankkisovellusta tai sitten kännykän selaimen kautta. Että aika lailla lennosta käytän noita palveluita. Joo, kyllä mäkin olen aika semmoinen niin kuin sanotaanko tyypillinen mobiilikäyttäjä, eli käytän varmasti mobiilisovellusta kaikista eniten ihan silleen, en nyt ehkä päivittäin, mutta siis kuitenkin melkein ehkä joka päivä. Mutta sitten kyllä mun täytyy myöntää, että kun mä lähden tekemään jotain semmoista isompaa, katsotaan vaikka jotain sijoitusasioita tai kun on semmoinen oikein virallinen pankkiasia, niin kyllä mä tykkään hoitaa sen sitten siellä selaimen kautta ihan pöytäkoneella. Niin, tietokoneella saa tietysti vähän isomman niin kuin näkymän siihen ruudulle ja muuta, mutta toisaalta sitten taas älypuhelin on meillä tuossa niin kuin helposti käden ulottuvilla aina. Kyllä, ja kyllä se selkeästi näkyy, että ihan merkittävästi suurin osa käyttää mobiililaitteella pankkipalveluita. Onko tästä jotain tilastoa, tai pystytkö sanoa yhtään, että minkälainen osuus on näitä mobiilikäyttäjiä? No siis se on niin kuin ihan valtaosa, että totta kai siis myöskin käytetään ihan niitä
op.fiin kautta hoidetaan asioita ja se riippuu myös hyvin paljon siitä asiakkaasta, että jotkut on sellaisia, että he tekevät käytännössä kaiken sieltä op.fiin kautta ja sitten on niitä asiakkaita, jotka eivät juuri koskaan kirjaudu sitten niin kuin selaimen kautta, että riippuu paljon siitä asiakasprofiilista, mutta ihan merkittävästi suurin osa kaikista kirjautumisista tehdään mobiililaitteella ja sieltä OP-mobiilin kautta ja se onkin tosi hyvä, koska kyllä se niin kuin, jos ajatellaan, että se selaimen kautta versus mobiilisovelluksen kautta käyttäminen, niin siinä on semmoinen ero, että se kuitenkin pienentää sitä riskiä, että voisit joutua esimerkiksi huijaussivustolle, koska se mobiilisovellus on kuitenkin se, kun sä olet sen turvallisesti ladannut sieltä applikaatiokaupasta, niin sä tiedät, että se on OP:n tarjoama sovellus ja se menee sinne verkkopankkiin. Versus sitten se, että menet sinne selaimeen ja kaikista pahimmassa tapauksessa kirjoitat Googleen OP-verkkopankki ja päädyt sieltä jonnekin hakutulokseen, joka voi joskus olla esimerkiksi huijarin ostama mainospaikka ja se viekin se ensimmäinen hakutulos sinne huijaussivustolle. Niin noi on semmoisia pieniä vaaranpaikkoja, mutta niitä pitää osata vaan valvoa. Mennä aina sieltä kirjanmerkin kautta, tallennetun turvallisen kirjanmerkin kautta ja katsoa, että se sivusto oikeasti toimii normaalisti, niin sitten ei ole hätää. Sitten voi mennä myös sinne op.fi. Just näin. Mites Ilse sitten Telian, Minun Telia-verkkopalvelu, niin onko meillä siitä näkymää, että käytetäänkö sitäkin tällä lailla älypuhelimella vai jollain muilla laitteilla? Ja kyllä aikalainen samanlainen iso kuva siinä on, eli noin 2/3 meidän asiakkaista käyttää sitten kännykän tai muun mobiililaitteen kautta Minun Teliaa, että joko sitten suoraan Minun Telia-sovellusta tai sitten menee kännykän kautta niin kuin kirjautumaan verkkosivuille ja luonnollisestikin sitten erityisesti laskutukseen liittyvät asiat kiinnostaa siellä Minun Teliassa eniten. Just näin. No mikä sitten olisi teidän semmoinen niin kuin tärkein turvallisuusteko, että kun te itse asioitte joko sitten verkkopalveluissa tai vaikka verkkopankissa, niin mikä on semmoinen, mikä tulee aina itse huolehdittua? No ennen kaikkea, että vaikka olisi kiirekin, niin katson tarkkaan, että mihin olen kirjautumassa, että onhan se oikea paikka ja oikea toimija. Ja sitten käytän kyllä mobiilivarmennetta aina kun mahdollista. Eli silloin kun en ole aikeissa maksaa, niin mä käytän kyllä tunnistautumiseen aina mobiilivarmennetta. Joo, aika sama. Mä itse kyllä käytän myös tosi paljon aikaa siihen, että ennen kuin lähden tunnistautumista tekemään, niin se, että tarkastan kyllä moneen otteeseen, että onhan tämä verkkosivusto-osoite oikeasti oikea ja toimiihan se sivusto normaalisti. Olenhan tullut tänne turvallista reittiä, enhän ole tullut tälle sivustolle minkään linkin kautta esimerkiksi. Niin käytän kyllä aikaa siihen, että katson, että ennen kuin lähden mitään niin kuin tunnuksia käyttämään, niin että olen oikeasti oikeassa paikassa. Ja toihan oli musta myös niin kuin hyvä vinkki, että kun lataa ne viralliset sovellukset sieltä oikeasta virallisesta sovelluskaupasta, niin silloin tiedetään, että ollaan oikeassa paikassa. Ja näin mä kyllä itsekin tykkään kyllä käyttää niin kuin pankkia varsinkin niin sovelluksella. Se on helppo tapa. Se on turvallinen ja helppokäyttöisin tapa mobiililla asioidessa kyllä. Just näin. Jes, mutta mennään hei sitten aiheeseen varsinaisesti. Eli aloitetaan Ilse sun kanssa keskustelu. Ja kerrotko alkuun, että miksi mobiilivarmenne on tärkeä tunnistautumisväline suomalaisille tänä päivänä? No tärkeätähän olisi, että jokaisella suomalaisella olisi 2 eri tunnistautumisvälinettä käytössään. Yleensä on aina ne pankkitunnukset, mutta sitten on joku muukin väline ja mobiilivarmenne on siinä kyllä monelta osin kätevin. Ja sitä kautta, niin kuin juuri kuten äsken mainitsin, niin on tärkeää, että aina silloin, kun on tarve sähköiselle tunnistautumiselle verkossa, mutta et ole aikeissa maksaa, niin silloin hyödyntäisit mobiilivarmennetta. Tämä sitten johtaa siihen, että näin pienentää riskiä, että ei pankkitunnukset ajaudu pahimmillaan sitten vääriin käsiin. Ja eikö vaan, että niin kuin tunnistautuminen tarkoittaa sitä, että kun ollaan nyt vaikka kirjautumassa sitten johonkin veropalveluun tai mitä näitä nyt on, vakuutuspalveluita tai Juuri Kela, näin. mitä näitä on? Kyllä, juuri näin. Silloin kun kirjautuu omakantaan, verottajalle, vakuutusyhtiöön ja näin edespäin. Eli sitä kautta kyllä näin. Ja sitä kautta, kun ei ole aikeissa maksaa, niin kun käyttää sitä mobiilivarmennetta, niin se on sitten turvallisin tapa tunnistautua. Jes, hyvä. Ja sitten katsotaan vinkki tuolta, eli tietystihän verkkohuijaritkin kiinnostuu aina semmoista palveluista, että mitä suomalaiset paljon käyttää. Niin millaisia turvavinkkejä meillä olisi sitten tähän mobiilivarmenteen käyttäjille? No mobiilivarmenteessakin on tärkeää tietää, että olenhan nyt oikeasti kirjautumassa niin kuin
sille tarkoitetulle sivustolle, joka on niin kuin oikea ja kunnollinen. Ja sen lisäksi sitten, kun sieltä tulee sieltä mobiilivarmenteen kautta niitä hyväksymispyyntöjä, niin hyväksyy vain sellaisia pyyntöjä, joita on itse paraikaa tekemässä. Eli jos joskus satunnaisesti tulee joku hyväksymispyyntö, josta ei ole itse tietoinen, niin ei missään nimessä hyväksy sitä. Sitten tietenkin mobiilivarmenteen turvallisuutta voi lisätä entisestään asettamalla sille häirinnänestokoodin, joka silloin tarkoittaa sitä, että sitten kun verkkopalvelussa olet mobiilivarmenteella kirjautumassa, niin siihen syötetään vielä se häirinnänestokoodi. Ja vain sillä tavalla, kun se oikea häirinnänestokoodi on siihen annettu, niin sitten lähetetään sinne mobiililaitteeseen kutsu siihen tunnistautumisen jatkamiseen. Eli näin sitten pystytään välttämään esimerkiksi sitä, että jos joku vaikka vahingossa näppäilee sinun puhelinnumerosi tunnistautumiseen, niin sinulle ei sitten tule niin kuin pyyntöä puhelimeen hyväksymisestä. Ja eikö se ole kuitenkin näin, että mikään tämmöinen oikea tai virallinen tahohan ei ikään kuin lähetä sulle itsellesi, että okei, että tässä on nyt tämä mobiilivarmenteen tunnistautumispyyntö, että hyväksyppä tämä sieltä sinun puhelimesta? Ei missään nimessä. Tämän tyyppisiä ei tule miltään vakavasti otettavilta toimijoilta. Mobiilivarmenne on helppo ja turvallinen tapa tunnistautua ja siinä on vielä sekin, että se on helppo aktivoida ja kaikille Telian liittymäasiakkaille myös maksuton. Yes. Ja tästä meillä oli itse asiassa edellisessä webinaarissa, niin oli aika kattavasti käytiin tätä niin kuin mobiilivarmenteen käyttöä ja myöskin tätä häirinnäistökoodin aktivointia läpi. Eli jos se kiinnostaa, niin siihen pääsee sitten tuolla meidän Telian digiturvallisuussivulla myöskin sitten katsomaan sen aiemman tallenteen ja voidaan se linkki vaikka sinne chattiin myöskin sitten laittaa. Mutta joo, mobiilivarmenne on hyvä ja sitä kannattaa hyödyntää. No sitten puhutaan laitteiden turvallisuudesta ja miten niitä kannattaa suojata. Eli verkkoasiointi tietysti edellyttää turvallisia laitteita, niin minkä takia digilaitteet pitäisi suojata sitten tämmöisellä tietoturvaohjelmistolla? Kyllä mä näkisin näin, että kuitenkin kun asiointi ja erilainen toiminta siirtyy meillä jokaisella enenevissä määrin verkkoon, niin kuitenkin se samalla luo sitten alustaa niille verkkohuijauksillekin. Ja sitä kautta on tärkeää, että sitten niissä kaikissa laitteissa, missä verkkoa käyttää, oli se sitten puhelin tai tablettitietokone tai ihan pöytätietokone, niin olisi sitten tietoturvaohjelmisto. Se suojaa kuitenkin sitten haittaohjelmien lisäksi myös haitallisilta verkkosivuilta ja vilpillisiltä verkkokaupoilta ja suojaa sitten sitä pankkiasiointiakin. Niin, onko siinä itse asiassa, niin kuin Maijakin tuossa aiemmin totesi sen, että jo Googlen kautta vaikka niin olisi joku tämmöinen huijaussivusto, niin tavallaan, että tämmöinen tietoturvaohjelmisto voisi ikään kuin tunnistaa sitten, että okei, nyt oletkin niin kuin huijaussivustolla. Kyllä, se suodattaa sitten kuitenkin niitä haitallisia sivustoja pois, niin sitten esimerkiksi tietokoneella, kun vaikka sitten jos saa tämmöisiä kalastelutekstiviestejä puhelimeen, niin kaikki nämä sitten johtaa siihen, että se asiointi ja eläminen verkossa on turvallisempaa sille asiakkaalle, joka tämmöisen tietoturvaohjelmiston on ottanut käyttöönsä ja asentanut sen sitten kaikille laitteille. Tuossa joskus on ollut vähän semmoistakin keskustelua, että okei, että tietoturvaohjelmisto on niin puhelimelle välttämättä tai tabletille tarvitsisi olla, että kun ei ole niin paljon viruksia vaikka kuin mitä tietokoneelle, mutta ehkä just tämä tämmöinen huijaus tai huijausten tunnistaminen tai niiden estäminenhän voisi olla ehkä hyvä niin kuin näkökulma, että miksi se pitäisi olla siellä myöskin niin kuin älypuhelimessa. Juurikin näin, eli kyllähän niin kuin haittaohjelmistolta on edelleen tarpeen suojautua, mutta kuitenkin tällä hetkellä suomalaiset menettää erilaisissa huijauksissa vuosittain lähes 70 miljoonaa euroa, joka on valtava summa ja sitä kautta kyllä kannattaa niin kuin pyrkiä parhaansa mukaan suojautumaan kaikilta verkkohuijauksilta, jotka kuitenkin kasvavassa määrin verkossa lisääntyy ja joiden tunnistaminen voi olla joskus todellakin vaikeaa. Joo, täytyy sanoa, että kun mä oon itse kanssa törmännyt just tämmöisiin johonkin huijaussivustoihin, niin nehän siis saattaa olla, että näyttää hyvinkin niin kuin identtiseltä, aidolta sivulta, mutta sitten siellä on jotain niin kuin pieniä joko siinä osoitteessa tai jotain muuta tämmöistä, mutta niitähän voi olla niin kuin kiireessä itse asiassa aika vaikea tunnistaa. Juurikin näin, se vaatii joskus todella tarkkaa silmää ja siltikään ei aina onnistu ja sitä kautta nämä tietoturvaohjelmistot on kyllä todella hyviä, että Teliallakin on Telia Turvapaketti Total, joka sitten suojaa asiointia verkossa just suodattamalla haitallisia verkkokauppoja
verkkohuijauksilta suojaamalla, koska verkkohuijauksiahan voi tulla sitten niin kuin suoraan tekstiviestitse tai sähköpostitse, tai sitten voi nähdä vaikka mainoksen, joka johtaa sitten vilpilliselle sivustolle monin eri tavoin. Just näin. Joo, todella hyviä ominaisuuksia siinä. Katsotaan, mitäs meillä sitten seuraavaksi, niin puhutaan vähän reitittimistä. Elikkä nettiyhteyshän voi olla tietysti niin kuin puhelimessa, mutta sen lisäksi tietysti niin kuin kotona jaettavaksi langaton nettiyhteys kaikille kodin digilaitteille. Niin mitäs tarvitaan siihen, että kotiin saadaan tämmöinen toimiva nettiyhteys? No siihen tarvitaan 2 asiaa, eli kotiin sopiva laajakaistayhteys. Se on sitten joko sitten tämmöinen kiinteä piuhayhteys tai sitten mobiililaajakaista. Ja sitten jos haluaa käyttää internettiä useammalla eri laitteella sitten koko kodin alueella, niin sitten tarvitaan vielä reititin siihen laajakaistayhteyden pariksi. Niin, no tämä on varmaan ehkä se semmoinen tyypillinen tapa, että se halutaan, niin kuin, että se on langattomasti sitten kaikilla laitteilla. Juuri näin, että useimmat meistä kuitenkin tarvitsee nettiverkkoa useampaan kuin yhteen laitteeseen, ja sitä kautta se reititin on kyllä monelle ehdottoman välttämätön. Jes, mitenkäs se langaton verkko sitten käytännössä, niin mitenkäs se tapahtuu? No se reititinhän luo sitten kotiin tämmöisen langattoman kodin sisäverkon, johon sitten ne erilaiset nettiin kytkettävät laitteet voi liittyä. Eli silloin tietokoneet, puhelimet, tablettitietokoneet, älytelevisiot, muut älykodin laitteet, älyvalot, YMS pystyy sinne langattomaan verkkoon yhdistymään, ja näin sitten se niiden toimintakin mahdollistuu. Eli sitä kautta niin kun, kattava nettiverkko muodostetaan reitittimen avulla, ja se yhdistetään sitten taas internettiin joko sitten piuhalla tai sitten mobiiliverkon avulla. Meillä suomalaisilla taitaa itse asiassa tänä päivänä niin olla kyllä aika kattava määrä näitä erinäköisiä niin kuin älylaitteita ja muita niin kuin laitteita, mitä me liitetään langattomaan verkkoon. Et kun tuntuu, että nykypäivänä sä voit liittää ihan niin kuin jääkaapista hammasharjasta lähtien niin kuin asioita verkkoon. Juuri näin. Se on itsessään tietenkin hyvä ja monelle niin kuin tavallaan arjen hyödyksi, mutta sitten siihen liittyy omat sudenkuoppansa. Eli kuitenkin monet näistä älykodin laitteiden valmistajista ei ole ehkä kiinnittänyt kauheasti huomiota niiden tietoturvaominaisuuksiin, erityisesti silloin, jos puhutaan niin kuin ulkomaalaisista verkkokaupoista hankituista vähän edullisemman hintaluokan älykodin laitteista, ja sitä kautta on hyvä sitten myös suojata niitä asianmukaisesti tietoturvan näkökulmasta. Näin. No, tiivistätkö vielä sitten sen, että mikä se reititin on ja mihinkä sitä tarvitaan? Vähän siitä jo puhuitkin, mutta... Kyllä. Reititinhän siis luo langattoman sisäverkon koko kotiin kaikille niille netin käyttötarpeille, mitä sinulla saattaa olla. Oli se sitten tietokoneen käyttöä tai jos haluat katsoa vaikka esimerkiksi Yle Areenaa tai muita äly-TV:n sovelluksia. Eli sitä kautta on tärkeää, että on semmoinen kattava sisäverkko koko kodissa, ja se sen reitittimen avulla sitten luodaan. Ja oikeanlainen reititin sitten riippuu siitä, että minkälainen laajakaista yhteys sinne kotiin tulee. No, millaisia näitä yhteyksiä sitten voi olla käytännössä, että minkä perään se reititin sitten laitetaan? Mitä vaihtoehtoja niitä tänä päivänä löytyy? Niitähän on useampia eri laajakaista tekniikoita, ja asiakkaan ja kuluttajan ei suinkaan tarvitse tietää, että minkälainen tekniikka omassa kodissa on. Eli esimerkiksi Telia-Fi-verkkosivuilla voi oman osoitteen syöttämällä sitten katsoa, että minkälainen laajakaista yhteys sopii sinun kotiisi, ja siinä samassa yhteydessä näytetään, että minkälainen reititin on siihen laajakaista yhteyteen yhteen sopiva. Myös Telian asiakaspalvelu ja sitten Telia-kaupat auttaa mielellään oikeanlaisen laajakaista yhteyden ja reitittimen valinnassa. No sitten jos puhutaan siitä itse asiassa reitittimen valinnasta, niin mitäs siinä olisi syytä sitten huomioida? No sen lisäksi tosiaan, että täytyy valita sille omalle laajakaista tekniikalle sopiva reititin, missä me autetaan mielellään, niin jos on mahdollista saada tämmöinen operaattorin hallinnoima tietoturvallinen reititin käyttöön, niin sellaisen käyttöönottoa kyllä kannattaa todellakin harkita, koska se on sitten tietoturvallinen ja huoleton valinta asiakkaan näkökulmasta. Kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että nämä tämmöiset operaattorien hallinnoimat reitittimet on
merkittävästi turvallisempia kuin Suomessa hyvin suositut kertamaksulliset reitittimet. Ja tämä johtuu pitkälti siitä, että nämä kertamaksulliset reitittimet saa sitten kultakin valmistajaltaan tietoturvapäivitykset vaihteleviin ajankohtiin, ja asiakkaan on hirveän vaikea sitten tietää, että milloin tämä minun reititin on viimeksi päivitetty. Eli sitä kautta, kun suosii mahdollisuuksien mukaan näitä operaattorien hallinnoimia reitittimiä, niin tietää, että se oma reititin on aina ajan tasalla tietoturva- ja suorituskykypäivitysten suhteen. Niin, eli tarkoittaako se käytännössä, että kertamaksullinen reititin, että joko niin kuin jostain Telian tai mistä tahansa verkkokaupasta tai vaikka jostain Kirppikseltä ostettu laite? Kyllä, juuri näin, juuri näin. Ja sitten kun puhutaan ihan, niin kuin jos nimenomaan vaikka Kirppikseltä ostetusta reitittimestä puhutaan, niin sitten hyvin vanhat reitittimet on jo itsessään tietoturvariski, koska niissä ei sitten yleensä ole enää asianmukaisia tietoturvapäivityksiä tehtynä. No onko meillä jotain ajatusta siitä, että kuinka vanha reititin on sitten ikään kuin semmoinen, mikä olisi syytä jo päivittää ikään kuin uuteen? Jos puhutaan tämmöisistä kertamaksullisista reitittimistä, mitkä ostetaan vaikka operaattorilta erikseen tai sitten vaikka elektroniikkamyymälästä, niin kyllä se lähtökohtainen ajatus on se, että noin 5 vuotta vanha tai sitä vanhempi reititin tulisi päivittää sitten uuteen, jotta se on tietoturvan osalta ajan tasalla. Monesti asiakas saa siinä sitten samalla myös sen päivityksen yhteydessä sen hyödyn, että siitä omasta laajakaista yhteydestä saa kaiken irti, eli yhteydestä tulee monesti jälleen sujuva sen jälkeen kyllä, jos se on ensin pätkinen. Niin, eli että se on toimivampi ja samalla myöskin sitten turvallisempi. Kyllä, juuri näin. Yes. Hyvä. No sitten tästähän on kyllä niin kuin varoiteltu mediassakin, että se oli suojelupoliisi silloin varoitti myöskin, että niin kuin vanhentuneista ja suojaamattomista reitittimistä, niin mitä uhkia siihen käytännössä sitten liittyy, jos vielä sen tiivistät? Kyllä mä sanoisin näin, että suojaamaton reititin, joka on tietoturvan osalta ei ole enää ajantasainen, niin se on uhka itselle sekä sitten muille. Eli toisaalta sun omat tiedot voi vaarantuu, jos sitten ne omat tiedot päätyy rikollisten käsiin. Ja toisaalta esimerkiksi suojelupoliisi on nimenomaan viime vuonna sanonut, että näitä suojaamattomia reitittimiä on sitten käytetty esimerkiksi palvelunestohyökkäyksiin ja joskus jopa ihan ulkomaalaisten valtioiden vakoiluunkin. Niin se on kyllä sekä suojateko itselle että muille, että pitää sen reitittimen ajan tasalla tietoturvan suhteen. Joo, siinä on tietysti aika hommaa, että jos sitten täytyy alkaa plärää jotain reitittimen ohjekirjaa ja tutkii niitä päivityksiä, että miten niitä nyt sitten laitetaankaan, tai sitten jotain teknistä apua kutsuu paikalle. Mutta puhuitkin jo näistä operaattorin hallinnoimista reitittimistä, ja meille Teliallekin on tullut hiljattain uusi tämmöinen reititin tarjolle, niin mikäs tässä reitittimessä on nyt erityistä? Kyllä mä sanoisin ehdottomasti, että näissä 2 reitittimessä, jotka tuossa näkyy, niin niille erinomaista on se, että ne vastaanottaa aina Telialta ajantasaiset suorituskyky- ja tietoturvapäivitykset. Eli sitä kautta vapautuu siitä pohdinnasta, että onko reitittimeni ajan tasalla vai ei. Eli se on vaivaton ja huoleton valinta. Toisaalta sitten myös nämä Telia Smart-reitittimet sisältää kodin tietoturvavahti lisäominaisuuden, joka suojaa sitten niitä kodin älylaitteitakin tietoturvahyökkäyksiltä ja boteilta ja mun kaltaisilta uhilta. Eli sitä kautta niin kuin se tietoturva kotona kyllä paranee merkittävästi. Sen lisäksi nämä reitittimet on tosi suorituskykyisiä, eli onnistuvat luomaan kattavan sisäverkon myös isompaan kotiin, eli siinä suhteessa myös helpottaa sitä jokapäiväistä elämää. Ja erityisesti voisin sanoa, että tuo meidän uusi Telia Smart F2-reititin, mikä tuolla kuvassa näkyy, on myös esteettisesti melko muotovalio. Joo, kieltämättä se näyttää kyllä hienolta. Tarkoittaako se käytännössä sitä, että jos vaikka mä olisin hankkinut jonkun vähän huonosti suojatun tai turvatun jonkun älylaitteen, on se sitten vaikka joku älyvalaisin tai joku muu tämmöinen härveli, niin sitten kun mä liitän sen tohon langattomaan verkkoon, niin silloin ikään kuin se on niin kuin turvallista. Kyllä, eli sitten kun on kodin sisäverkossa olevia kodin älylaitteita, niin ne on kyllä sitten suojassa tuon kodin tietoturvavahdin avulla. Eli sitä kautta niin kuin tietoturvahyökkäyksiltä ja boteilta pystytään paremmin suojautumaan kyllä. No toi on tietysti ihan hyvä, koska siitähän on välillä itse asiassa vaikea tietää, että miten vaikka siinä älylaitteessa on ne turva-asiat hoidettu, niin tämä kyllä helpottaa. Juuri näin.
Mites sitten, kun just kerroit siitä, että tuossa on nuo turvaominaisuudet tuossa itse reitittimessä ja sitten tietysti se suojaa niitä laitteita, mitä siihen kytketään, niin tarviiko sitten kuitenkin olla se tietoturvasovellus niissä laitteissa lisäksi? Tarvitsee kyllä. Syynähän on tietenkin se, että sitten kodin tietoturvavahti suojaa esimerkiksi näitä älylaitteita, jotka on kodin sisäverkossa siellä kodin sisäpuolella, mutta sitten esimerkiksi puhelimen tai tablettitietokoneen tai kannettoman tietokoneen kanssa kuljetaan sitten niin kuin tuolla kaupungilla, ja sitä kautta on tärkeää, että siinä on myös erillinen tietoturvaohjelmisto, joka suojaa sitten vielä kattavammin verkkohuijauksilta ja niiltä vilpillisiltä verkkokaupoilta ja suojaa pankkiasiointia ja toisaalta sitten esimerkiksi sitä, että jos vaikka kirjautuu kauppakeskuksen verkkoon, tämmöiseen avoimeen langattomaan verkkoon, niin sitten se suojaa myös asiointia siinä tapauksessa. No mites sitten, mä luulen, että sekin kiinnostaa ihmisiä, että mitäs siinä vaiheessa sitten tapahtuu, että kun jos tämmöinen operaattorin hallinnoima reititin nyt sitten vaikka menee rikki tai tulee vaikka muutto sitten semmoiseen asuntoon, mihin sitä ei jostain syystä tai toista voi kytkeä, niin mitäs siinä vaiheessa? Se on siinä vaiheessakin kyllä joustava ja helppo tämän tyyppinen reititin palvelu, eli jos laite rikkoutuu sitten yllättäen, niin Telia toimittaa nopeasti asiakkaalle uuden laitteen, eli sitä kautta ei tarvitse lähteä itse investoimaan rahaa uuteen reitittimeen. Jos tulee muutto, niin siinä yhteydessä sitten totta kai katsotaan, että löytyykö meiltä korvaavaa laajakaista yhteyttä ja siihen sopivaa reititintä, ja mikäli sitten reititin siinä yhteydessä vaihtuu, niin sitten se vaihtokin onnistuu sujuvasti, niin katsotaan asiat siinä suhteessa muuttotilanteessa parhain päin. Just näin. Toi muutto voi olla ihan semmoinen tyypillinenkin tilanne, mitä näistä tulee vastaan. Mutta miten sä sitten tiivistäsit vielä sen, että kenelle niin kuin tämän tyyppinen operaattorin hallinnoima reititin niin kuin sopisi hyvin? Kyllä mä sanoisin, että kelle tahansa sitä kautta, että se on tietoturvallinen ja vaivaton. Se on tosiaan hyvin hankalaa toisinaan selvittää, että onko se kertamaksullinen reititin ajan tasalla tietoturvan osalta, niin tämä sikäli kyllä helpottaa arkea huomattavasti. Tämä sopii myös isompiin koteihin, eli henkilölle, joka vaikka asuu isommassa talossa ja haluaa kattavan kodinnetin koko kodin alueelle, niin tämä on sen tyyppisellekin henkilölle tosi hyvä. Tämähän käy siis valokuitukotitalouksille ja sitten myös esimerkiksi pientaloille, jossa on sitten kiinteä 5G-yhteys. Niin, eli kiinteä 5G tarkoittaa siis tämmöistä niin kuin langatonta mobiiliyhteyttä. Kyllä, jossa on sitten tämän reitittimen lisäksi vielä erillinen ulkoyksikkö, joka ottaa paremmin sen signaalin sitten rakennuksen ulkoseinästä tai ikkunasta semmoisella erillisellä ulkoyksikköosalla. No mutta sekin on jo hyvä, että se tukee kuitenkin kahta teknologiaa, että ei ole sitten niin kuin kaikissa tilanteissa joudu sitten vaihtaa sitä reititintä, niin toi on hyvä. Mutta jees, oliko sulla tähän vielä jotakin, mitä olisit näistä halunnut kommentoida? Vai tuliko siinä jo tyhjentävästi kaikki? Tuli tyhjentävästi. Sanoisin, että suosikaa tilaisuuden tullen mobiilivarmennetta. Se on turvallinen tapa tunnistautua sähköisesti, ja toisaalta sitten, jos tämmöinen operaattorin hallinnoima reititin on omaan osoitteeseen saatavilla, niin ehdottomasti sekin kannattaa nimenomaan tietoturvan näkökulmasta. Yes. Sittenhän me päästetään myöskin Maija ääneen ja siirrytään ajankohtaisiin huijauksiin ensimmäisenä. Eli otetaan seuraava kalvo itse asiassa tuosta. Niin minkälaisia ajankohtaisia huijauksia tällä hetkellä on meneillään? Erityisesti nyt nämä huijauspuhelut. Joo. Tosiaan huijauspuheluista on paljon puhuttu nyt medioissa ja varmasti kaikkien pankkeidenkin toimesta ja poliisin ja eri viranomaisten toimista varoteltu. Niitä ollaan nähty viime aikoina todella paljon ja kasvavissa määrin. Eli huijarit suosivat sitä, että toki niin kuin edelleenkin lähetetään näitä huijaustekstiviestejä, mutta että se ei jää pelkästään siihen, että se huijaus saattaa alkaa sillä, että tulee se tekstiviesti, jossa saattaa olla jonkinlainen kehote toimia jollakin tavalla, mutta sitten siitä seuraakin se, että se huijari sitten ihan sieltä vielä soittaa ja esittäytyy yleensä pankin turvallisuushenkilönä tai sitten toisinaan poliisina ja sitten viekin sen huijauksen eteenpäin siinä sen puhelun aikana ja pyrkii
joko kalastelemaan ne tunnukset tai manipuloimaan sen henkilön niin, että se henkilö jopa itse tekee sitten niitä maksuja. Ja näitä on useita erilaisia tapoja, mitä näissä hyödynnetään. Yksi esimerkiksi, mistä on paljon puhuttu, niin on turvatilihuijaukset. Eli siinä puhelun aikana se huijari sitten sanottaa sen asian suunnilleen niin, että hei, että sulle taisi tulla aikaisemmin joku tekstiviesti sinne puhelimeen ja menit sitten kirjautumaan sinne sen linkin kautta ja laitoit sinne ne tunnukset. Niin nyt on käynyt niin, että ne tunnukset on vaarantunut ja meidän täytyisi nämä sun varat pelastaa, että siirrä ne turvatilille. Ja sitten he käytännössä opastavat sen, että miten se siirto tehdään ja tämä henkilö tekee sen siirron sitten itse ja hyväksyy sen myöskin itse sillä omalla mobiiliavaimella. Ja sitten yksi on tämmöinen muoto näistä huijauspuheluista, että ei tulekaan sitä tekstiviestiä, vaan alkuun tuleekin puhelinnumerosta ihan vaan soitto, jossa lähtee soimaan tämmöinen nauhatallenne ja siinä sanotaan, että varasi ovat vaarantuneet tai jotain muuta, mitä siinä sitten sanotaan, että jos haluat jatkaa asiointia asiakaspalvelun kanssa, niin paina 1. Ja sitten kun painat, niin se yhdistyykin suoraan huijarille ja huijari siellä ystävällisesti esittäytyy sitten pankin asiakaspalvelijana ja lähtee opastamaan, että miten me saadaan ne varat pelastettua. Ja sitten näissä on nähty myös sellaista, että huijari onkin, kun hän on jo saanut siinä aikaisemmassa kalastelun vaiheessa, joka on usein ollut se tekstiviesti, linkki, niin siinä vaiheessa saanut jo ne tunnukset haltuun sille, että hän on päässyt sinne verkkopankkiin, niin hän onkin käynyt luomassa sinne maksupohjan, joka voi olla sitten isokin. Se saattaa olla sellainen maksupohja, joka tyhjentää käytännössä sillä yhdellä maksulla sen koko tilin. Ja siellä saattaa olla lukea vaikka, että siirto turvatilille. Ja sitten sen puhelun aikana huijari sanottaa sitä niin, että hei, että nyt kun menet sinne tilille, niin näetkin, että siellä on tämmöinen maksupohja, että me ollaan sinne valmiiksi luotu se, että nyt käyt vaan hyväksymässä sen, niin varat siirtyy turvaan. Ja silloin asiakas myöskin itse vahvistaa tämän. Ja näistä huijauspuheluista täytyy sanoa se, että se syy, miksi niitä käytetään, niin on se, että koska pankkeen turvallisuusominaisuudet tietysti paranevat koko ajan ja ovat tässä niin kuin viime vuosien saatossa todella paljon mennyt eteenpäin, niin se ei onnistu se huijareiden kalastelu enää puhtaasti vaan sillä, että ne saa ne verkkopankkitunnukset, vaan ne tarvii sen hyväksynnän, sen maksun lisävahvistamisen tai sen mobiililla vahvistamisen, niin he tarvitsevat tämän huijauspuhelun siihen manipulointiin. Mutta tämä on yksi niin kuin selkeästi semmoisista suurimmista asioista, mistä ei voi liikaa varoitella. Nyt kun mä kuuntelen sua, niin tässä tuntuu olevan yhdistävä tekijä vähän tämmöinen, että joku yrittää pitää huolta ikään kuin sinun varoista ja silloin varmaan on syytä sitten pysähtyä, että kun joku sanoo, että laitetaan sinun rahat turvaan. Kyllä, joo, siis missään tilanteessahan näin ei niin kuin oikeasti pankki toimisi, että silloin kun pankki estää petoksia, niin silloin se tili voidaan sulkea, jotta siellä ei voi tapahtua enää mitään väärinkäytöksiä, mutta ei pankin tarvitse niitä rahoja alkaa minnekään siirtelemään, eikä siis missään nimessä sinun tule alkaa siirtämään itse niitä varoja minnekään turvatilille. Sellaista turvatilikonseptia ei ole olemassakaan. Pankeilla ei ole mitään asiakasvaratilejä, jonne asiakkaat voi siirrellä rahojansa turvaan. Että siis semmoista ei vaan yksinkertaisesti ole, että jos joku joskus pyytää rahasi siirtämään jonnekin, niin siitä pitää kieltäytyä. No niin, se tuli selkeäksi. Näistähän on paljon juttuja ollutkin ja se on hyvä tietysti muistuttaa. Sitten sulla oli mielenkiintoinen esimerkki tässä seuraavaksi, eli tämmöiset kotikäynnit, eli siis ei tapahdu verkossa, vaan mennään siis ihmisen luo, niinkö? Kyllä, mennään ihan ihmisen luokse ja näistä on poliisikin nyt varoitellut. Ja usein tämä on sitten vielä jatkoa siihen huijauspuheluun, että yleensä ollaan oltu puhelimitse jo asiakkaan kanssa yhteydessä. Ja sitten on joku syy, että se ei ole kalastelu ei ole ikään kuin mennyt loppuun tai ei ole huijari ei ole päässyt tavoitteeseensa sen kalastelupuhelun aikana, niin sitten se tavallaan pyritään viemään vielä sillä, että sanotaan, että hei, että nyt meidän tarvii tulla käymään siellä, eli meidän tarvii tulla hakemaan ne sun tilinkäyttövälineet, jotta me voidaan estää tämä petos. Niin sitten sieltä voikin sitten tulla joko poliisiksi tai pankin edustajaksi sitten tekeytynyt huijari sinne kotiovelle ja usein mitä he sieltä sitten havittelevat, niin on niitä verkkopankkitunnuksia, sitten ihan niitä fyysisiä maksukortteja, mobiililaitteita, millä pystyy sitten niitä tarvittaessa hyväksymään niitä maksuja. Ja sitten joskus on ollut myöskin tilanteita, että pyydetään ihan niin kuin vahvistamaan niitä maksuja sille, että siellä saattaa olla vaikka joku tabletti mukana, millä se
huijari sitten pyytää tekemään niitä maksuja tai niin kuin painostaa sit siinä tilanteessa. Mutta näähän on, niin kuin kaikki varmasti voi kuvitella, että tilanteena semmoinen, mihin kukaan ei halua päätyä, että sinne ovelle tulee ketään tuntemattomia ihmisiä hakemaan niitä verkkopankkitunnuksia. Eli jos joku tulee missään tilanteessa sanomaan, että me lähdetään nyt sinne tulemaan, niin tässä kohtaa olisi hyvä olla askelmerkit silleen selkeänä, että soitto joko poliisille tai jollekin läheiselle tai jotain muuta, mutta tämmöisiä ei missään nimessä saa niin kuin hyväksyä, että tulee kotoa hakemaan näitä tilinkäyttövälineitä. Pankin ei ikinä tarvitse saada näitä fyysisiä välineitä haltuun estääkseen petoksia. Mutta tämä on tietysti jännä paikka, jos näyttää, että siellä olisi olevinaan poliisi oven takana ja sitten arvioimaan siinä, että no onko se nyt poliisi vai kuka se onkaan. Niin, oot ihan oikeassa. Se on aika jännä paikka. Siinä toki on vieläkin keinoja, mitä pystyisi tekemään, että poliisillekin voi sinne poliisin vaihteeseen vaikka soittaa ja varmistaa, että onhan täällä oikeasti partio paikalla, että jos niin kuin haluaa sitä varmistaa, mutta toki nämä tilanteet voi edetä siinä aika nopeasti, mutta tässä on ehkä niin kuin just hyvä miettiä, että kenelle oikeasti avaa ovea, että jos on mahdollisuus varmistaa vähän, että ketä siellä on, niin postiluukusta tai jostakin tuuletusikkunasta sitten vähän kysyä, että millä asialla olette. Mutta tosiaan kyllä ne on mitä ilmeisemmin siitä yleensä ilmoittanut, että he lähtevät nyt tulemaan, niin siinä kohtaa on kyllä sitten hyvä olla jo tietoinen, että tämmöistä ei pitäisi tapahtua. No ei ainakaan luovuteta sitten niitä tunnuksia ja laitteita ainakaan eteenpäin. Joo, ei. Se on hyvä. Okei, no hei sitten työpaikkahuijaukset, niin minkäs tyyppinen ilmiö tässä nyt sitten on kyseessä? Joo, työpaikkahuijaukset on nostanut tosi paljon päätänsä tässä niin kuin lähiaikoina. Tietysti varmaan tämä työmarkkinatilanne voi osaltansa vaikuttaa siihen, että erilaiset tarjoukset kuulostaa sitten sen verran hyvältä, että niihin tartutaan tai jos ei ole muuta työtä saatavilla tai näin, niin voi olla, että sitten lähdetään tarttumaan erilaisiin tarjouksiin ja näitähän huijarit sitten hyödyntää. Näissä työpaikkahuijauksissa tyypillistä on se, että niihin ei yleensä ole minkäänlaista työhaastattelua. Se työtehtävä on äärimmäisen helppo saada, sitä mainostetaan ehkä jossakin sosiaalisen median kanavassa. Ja yleensä siihen tarvitaan suomalainen pankkitili, että se saattaa jopa ihan lukea siellä, että jotta voit tehdä tätä, niin sinulla pitää olla suomalainen pankkitili. Ja sitten joissakin tapauksissa on esimerkiksi pyydetty, että henkilön pitää antaa verkkopankkitunnukset, jotta hänet voidaan tunnistaa, jotta hän voisi tehdä sitä työtä, niin silloin pitää myöskin hoksata, että työnantajahan ei missään nimessä kysy verkkopankkitunnuksia, tai jos kysyy, niin niitä ei tule missään tapauksessa antaa, että tämmöinen käytäntö ei ole niin kuin missään määrin niin kuin normaalia. Ja nämä työtehtävät voi olla sellaista, että esimerkiksi somekuvien tykkäilyä tai jotakin tuotearvostelua, hyvin semmoista simppeliä työtä, mistä kuka tahansa meistä selviäisi, niin se saattaa lähteä käyntiin semmoisella hyvin haitattoman tai niin kuin, se ei vaikuta välttämättä mitenkään epäilyttävältä, että sehän vaikuttaa vaan pikemminkin helpolta rahalta, että vähän tykkäilen somekuvista ja käyn kirjoittamassa tuotearvostelun ja saan siitä rahaa. Mutta usein siitä sitten se seuraava vaihe onkin se, että jotta sä saat esimerkiksi uusia työtehtäviä, joista voi saada parempaa ansiota, parempaa provisiota, niin sun tarviikin sijoittaa omaa rahaa. Se voi olla, että laita X summa rahaa, niin saat X summan takaisin. Ja sitten se meneekin siihen, että sä alat itse maksamaan siitä, että sä saat tehdä sitä työtä ajatuksena, että saat sieltä sitten parempaa korvausta takaisin. Niin tämmöiseen ei tietenkään missään tapauksessa tulee ryhtyä, mikään työnantaja ei toimi näin, että he pyytävät työntekijältä niin kuin ensin rahaa ja sitten vasta antavat sitä työntekijälle. Ja sitten siellä voi olla myös sellaista, että tämä työnantaja kertookin, että hei, että sun tilille alkaa tulemaan nyt erilaisia maksuja. Ne on tämmöisiä asiakaspalautuksia ja niitä sun tarvitsee sitten ohjeiden mukaan vaan välittää eteenpäin. Eli sä alatkin sitä sun omaa henkilökohtaista pankkitiliä käyttää ikään kuin tämmöisenä välitystilinä. Ja jos ei tiedä sitä, että tämmöinen on laitonta tai tämmöistä ei missään nimessä saa tehdä, niin siihen saattaa kuulostaa siltä, että tässähän mä vaan teen tätä työtä. Mutta pitää tietää se, että sitä omaa pankkitiliä ei saa ikinä käyttää muiden ihmisten varojen välittämiseen ja näistä voi joutua jopa ihan rikosoikeudelliseen vastuuseen, koska tämä on rahamuulitoimintaa. Eli sitten nämä rikolliset pesevät siinä aikaisemmin muilta ihmisiltä kalasteltuja tai varastettuja rahoja ja siirtävät sitä sitten näiden niin sanottujen työntekijöiden kautta sitten eteenpäin ja pesevät sen varan alkuperää.
niin tämä on se suuri riski, mihin sitten siinä voi päätyä, että joko menettää sitä omaa rahaa tai sitten joutuu vähän niin kuin tietämättänsä ja tahtomattansa rahamuuliksi. No mites, tuli vaan nyt tämmöinen tässä mieleen, kun kuuntelin, että okei, no jos sinne tilille sitten tupsahtaa rahasumma ja sun pitäisi se sitten pyydetään, että siirretään eteenpäin, niin mitäs siinä pitäisi sitten ihmisen itse asiassa tehdä? Kun jos sä siirrät eteenpäin, niin sitten Niin. ootkin ongelmissa. Kyllä, ehdottomasti yhteys pankkiin siinä kohtaa, että me sitten neuvotaan eteenpäin, että miten toimitaan, mutta semmoista rahaa ei saa siis siirtää eteenpäin. Aivan, jes. Eli yhteys pankkiin. Kyllä. Hyvä. No tästä me päästään hyvällä aasinsillalla sitten seuraavaan, eli mediassakin on aika ajoin juttu itse asiassa näistä sijoitushuijauksista, niin minkäsmoinen ilmiö tämä on? Joo, no sijoitushuijaukset ylipäätään. Musta tuntuu, että menee ehkä vähän silleen samalla tavalla elää niin kuin ajan hermoilla, että toisinaan vähän enemmän tuntuu, että niitä on ja toisinaan ne sitten taas saattaa vähän silleen sammua. Niitä ei ole samalla tavalla, vaikka koko ajan siis sijoitushuijauksia on, mutta esimerkiksi nyt ollaan nähty piikkiä selkeästi siitä, että sijoitushuijausten määrä on kasvanut ja voiko sillä olla jotain tekemistä sen kanssa, että miten niin kuin markkinat ylipäätään elävät tällä hetkellä. Ainakin siis ollaan havaittu se, että kun kryptovaluutat nousee arvossansa, niin usein sijoitushuijausten määrä lähtee välittömästi kasvamaan. Eli siinä pyritään hyödyntämään sitä tavallaan niin kuin oikeaa asiaa, joka on se markkinan momentumi, niin sitä pyritään hyödyntämään siinä markkinoinnissa myös näissä huijauksissa. Eli ihmisille lähdetään myymään sitä, että nyt äkkiä mukaan, että tämä on nyt se teidän tilaisuus, sähän oot kuullut niistä kryptomiljonääreistä ja että ei ne tavalliset perinteiset sijoitustuotteet mitään tuota, että kato minkälaista tuottoa näistä voi saada ja katoppa miten tämä on noussut 2 viikossa ja saisit tehnyt jo tuhansia, jos saisit lähtenyt mukaan. Ja niin kuin, no, se on tietysti sitä semmoista psykologista peliä, että lähdetään luomaan sitä sellaista niin kuin mielikuvaa siitä, että mitä voin saada. Ja sitten siinä kohtaa henkilö voi lähteä aluksi vaikka hyvin varovaisestikin mukaan, että no en ole kuullut aikaisemmin tämmöisestä palveluntarjoajasta, mä laitan vähäsen. No sitten se laittaa sinne vaikka omasta mielestänsä pienen summan, vaikka 500 euroa ja sitten se huijari on silleen, että hei kato nyt tää sun 500 euroa kasvaa täällä. Silloin on semmoinen huijausalusta, mistä se näyttää sulle, että nyt sulla on jo 1500 euroa. Että eikö nyt kannattaisi laittaa vaan lisää ja sä mietit, että no on mulla tuolla kyllä vielä, mä laitan lisää. Ja sitten se tavallaan se innostus vähän niin kuin on semmoinen, no voitte kuvitella varmasti, että miten siinä sitten lähtee vähän semmoinen, että no kyllä nyt laitetaan vähän lisää. Mutta sitten kun tulee se kotiuttamisen aika, niin sitten se ei olekaan niin yksinkertaista. Että voi olla, että joskus se ensimmäinen kotiuttamisen summa saattaa onnistua, koska sillä se huijari luo sellaista mielikuvaa siitä, että täältä kyllä saa tätä rahaakin pois. Mutta sitten kun haluaisit ottaa sen koko summan, niin sitten se ei onnistukaan. Sieltä alkaa tulla erilaisia pyyntöjä, että pitäisi maksaa lisää vaikka veroja tai asiakirjakuluja tai mitä kummallisimpia muita verukkeita. Ja sitten se johtaakin siihen, että koko ajan vaan laittaa lisää sitä omaa rahaa sinne, mutta ikinä ei saa niitä rahoja sieltä pois. Niin tämä on se tyypillinen kuvio, että kuinka se menee ja tätähän he sitten hyödyntävät. No niin, kyllä se tietysti houkuttelevalta varmaan kaikille kuulostaa, että jostain pystyy saamaan niin kuin, pikaisesti isoja voittoja. Mutta... Niin, kyllä siinä saa olla tarkkana niiden sijoituspalvelutarjoajien kanssa. Eli meillähän on siis olemassa ihan virallinen, niin kuin Suomessa tarvitaan lupa siihen, että voi tarjota sijoituspalvelutuotteita. Myös kaikki ulkomaalaiset toimijat sen tarvitsee, joten tämän luvan tarkistaminen olisi semmoinen ehkä aika hyvä ajatus siinä kohtaa, varsinkin kun tulee joku tarjoamaan, josta et ole aikaisemmin koskaan kuullut, että jos ei se ole mikään iso suomalainen pankki tai tuttu sijoitusyhtiö, josta tätä palvelua tarjotaan, niin olisi hyvä niin tarkistaa se, että onko tämmöisellä yrityksellä edes minkäänlaista sijoituspalvelulupaa täällä Suomessa. Niin se on varmasti semmoinen yksi. Ja sitten kaikki ne suuret lupaukset suurista tuotoista, niin jos tämmöisiä palveluita oikeasti olisi, niin eikö niitä kaikki sitten oikeasti käyttäisi ja eikö muka Suomen niin kuin suurimmat finanssitalot ja muutkin sitten olisi niiden palveluiden kimpussa, että tämmöisiä tarjouksia once in a lifetime, niin niitä todennäköisesti ei tällä tavalla tulla sulle puhelimitse tai somessa tarjoamaan, mitkä oikeasti olisi sitten totta. Just näin. Joo, varmaan meistä jokainen niitä hyödyntäisi, jos se olisi mahdollista. Siirrytään seuraavaksi ajankohtaiseen aiheeseen,
Nimittäin pikamaksuasetus, siitähän on ollut myös niin kuin mediassakin juttuja, tähän on varmasti yksi jos toinen jo verkkopankissakin törmännyt, niin mistä tässä pikamaksuasetuksessa oikeastaan on kysymys ja mitä sillä tavoitellaan? Joo, eli siis kaikkia euroalueen pankkeja koskee tämä sama asia, eli nyt tuosta lokakuusta eteenpäin viimeistään on kaikkien pankkien pitänyt mahdollistaa pikamaksut, ja sitä myötä siellä on myöskin tullut tämä tämmöinen maksun nimensaajan tarkistus, johon moni on varmasti jo siellä verkkopankissa ehtinyt törmäämään, että tämä on tässä muutaman viikon ehtinyt rullata. Eli kyse on siis siitä, että kun menet verkkopankkiin maksamaan laskua, kyse ei ole nyt siis korttimaksuista, vaan sellaisista maksuista, kun menet verkkopankkiin ja syötät sinne sen tilinumeron ja sen maksun saajan nimen, niin jokaisella pankilla on siis velvollisuus tarkastaa se, että vastaako se annettu nimi sitä nimeä, mikä on kirjattu pankin tietoon. Eli jos sinne lähtee syöttämään sitä nimeä, niin voi saada siis 3 eri vastausta. Se on joko täysin vastaa, eli se nimi on oikein kirjoitettu, siinä on sukunimi ja etunimi kirjoitettu oikein, tai se yrityksen nimi on kirjoitettu oikein, jolloin saa tuommoisen vihreän merkin, että kaikki ok, voit jatkaa maksua. Jos se on melkein oikein, eli siinä on käytetty jotain, ehkä jotain lyhennettä tai siitä puuttuu vaikka, meillä voi olla henkilöitä, joilla on hyvin pitkiäkin nimiä, niin voi olla, että siellä on kirjoittu vaikka niin kuin etunimi, mutta ei vaikka muita nimiä, tai siellä on yrityksen nimi, joka on melkein oikein, mutta ei ihan, niin sitten saa tämmöisen, että tässä on vähän tarkistettavaa huomautuksen, ja tuossa seuraavalla sivulla näytetään vielä sitten sekin, että siinä on se kerrotaan, että kenelle se tili sitten kuuluu, jotta näkee, että onkohan tämä nyt ihan oikeasti menossa sinne oikealle tilille. Jes, tässä näkyy toi keltainen, eli nimi vastaa osittain. Ja sitten niin siinä on kirjoitettu Maikki ja sitten se onkin Maija se oikein, niin se niin kuin tunnistaa sen, että kyllä tämä nyt melkein on oikein, mutta vähän pitää korjata. Eli tässä pystyisi nyt vielä katsomaan silleen, että okei, no kyllä se on menossa tälle Maija Meikäläiselle. Ja sitten se viimeinen vaihtoehto on se, että siinä on niin paljon poikkeavaa, että sitä ei voida katsoa olevan sama nimi, jolloin saa tällaisen varoituksen siitä, että tarkista ja olethan varma, että olet oikeasti maksamassa oikealle henkilölle tätä maksua. Ja tässä nyt on tärkeää se, että pankit ei tätä maksua saa tuosta punaisesta varoituksesta huolimatta estää, vaan se asiakas tekee sen edelleen, se onnistuu se maksu, mutta se on asiakkaan omalla vastuulla sitten tämmöisessä punaisessa varoitustilanteessa edetä sen kanssa. Ja mä niin kuin olen käyttänyt tässä esimerkkinä vaikka sellaista, että sä oot vaikka muumimukikaupoilla tuolla, oot jossakin markkinapaikalla ostamassa uutta muumimukia. Sä näet siellä, että henkilö on tämmöinen, kertoo olevansa Maija, joka siellä sitten sitä myy. Mutta sitten kun sä lähdet kirjoittamaan sitä sen nimeä tonne, niin tuleekin tämä tämmöinen, että punainen. Niin sit pitäisi kyllä tämän henkilön kanssa keskustella silleen, että hei, että tämä ei näytä olevan tämä sun nimitieto oikein, että voitko tarjota oikein nimitiedoja ennen, tai minä en ainakaan etenisi sen maksun kanssa ennen kuin saisin sieltä sen oikean tiedon, koska en voi olla varma, kenelle se raha sitten menee. Mutta edelleenkin omalla vastuulla, jos tiedät, että se raha on menossa oikeaan paikkaan, niin näissähän voi olla sitten sellaisia tilanteita, että se on vaan vaikka niin pitkä se nimi, että sitten se ei ole ne kaikki nimet siellä just kirjoitettu ihan oikein, niin sitten tulee vaikka tämä keltainen, niin mutta jos tiedät, että se on menossa oikeaan paikkaan, niin voit jatkaa maksun tekoa. No mutta kyllähän voisi ajatella, että ainakin helpottaa just sitäkin, että kun saat vaikka laskun ja näppäilet sinne ne tiedot, niin varmentaa, että on niin kuin oikein syötetty pankkitilin numerot ja näin. Kyllä, että siis lähtökohtaisesti ihan tarkoitus on nimenomaan lisätä sitä turvallisuutta ja olla yksi tapa sille asiakkaalle lisää niiden keinojen niin kuin joukkoon, millä voi havainnoida sitä, että onko se mun maksu oikeasti menossa oikeaan paikkaan ja onhan se turvallinen. Ja tämä on esimerkiksi semmoisissa tilanteissa, joissa on päätynyt vaikkapa rahamuuliksi. Tässäkin tapauksessa ehkä jopa tietämättä, niin kuin tässä työpaikkahuijauksessa esimerkiksi voisi käydä, niin näissä rahamuulitapauksissahan harvoin se huijari opastaa kirjoittamaan siihen jotain ihan muuta siihen maksun saajan nimeen, kun kenelle se oikeasti menee. Tai sijoitushuijauksissa voi olla vaikka niin, että siihen käsketään laittaa oma nimi siihen saajan tiedolle, jolloin se tuntuu siltä, että minä olen maksamassa minun omaan sijoitussalkkuuni tätä rahaa, mutta todellisuudessa on menossakin jollekin ulkomaalaiselle henkilölle, niin silloin saisi esimerkiksi tämmöisen no match-tilanteen, missä tulee toi punainen varoitus, niin kyllä aina kun se punainen tulee, niin pitäisi pysähtyä ja miettiä. Just näin.
No hei, katsotaan sitten, mitäs muita turvallisuutta vahvistavia ominaisuuksia OP:lla on asiakkaille tarjolla. Joo, eli nämä on näitä, mitä nyt siis Open asiakkaille on tarjolla, mutta siis ihan todella tärkeää, kun asioidaan Open asiakaspalvelun kanssa, niin jos saat sinulle päin tulevan puhelun, niin jos ei sitä siinä puhelun aikana jo automaattisesti tarjota, niin sit pyydä itse puhelun varmistamista. Koska tällä tavalla sä saat tietoon sitten sen, että kuka sieltä pankista soittaa ja mistä osuuspankista se puhelu tulee. Ja tätä ei pysty huijarit millään tavalla tulemaan tavallaan tämän ketjun väliin, koska tämä tehdään sieltä OP-mobiilista, sun ei tarvitse syöttää mitään tunnuksia, meet vaan sinne ohjeet, asetukset ja sieltä klikkaa tätä polkua, sieltä tulee tuossa seuraavalla sivulla näkyykin se, että sit saat tämmöisen tiedon sieltä, että kuka soittaa, mistä pankista ja että milloin se puhelu on niin kuin alkanut ja miten se, kenen kanssa saat asioit. Ja sitten tämä toimii myös toiseen suuntaan, että jos soitat, niin me voidaan varmistaa sitten myös, että puhutaan oikean asiakkaan kanssa. Mutta OP-mobiilista ja OP-yritysmobiilista pystyy tämän puhelun varmentamisen tekemään. Eli tiedät, että puhut pankin kanssa. No se kuulostaa oikein hyvältä ominaisuudelta. Miten sitten tilien ja korttien, tilitapahtumat? Joo, mitenkäs niitä? tilitapahtumia ja korttimaksuja pystyy siis reaaliajassa seuraamaan just tämän OP-mobiilin avulla. Eli sieltä pystyy laittaa asetuksista päälle sen, että aina kun kortilta lähtee maksu, aina kun tililtä lähtee maksu, aina kun tilille tulee rahaa, niin sä saat siitä tämmöisen push-notifikaation sinne sun omalle laitteelle, jolloin se tietysti myöskin vähentää sitä tarvetta, että sun tarvitsisi koko aika kirjautua, että onko ne maksut nyt mennyt ja näin poispäin, että sä näet aina kun tililtä on lähtenyt. Tai jos vaikka tulisi sitten korttivelotuksia, joita sä et ole oikeasti itse tehnyt, niin sit sä saisit heti myöskin reagoida siihen, että okei, nyt näyttää siltä, että mun kortin tiedot on vuotanut jonnekin jossakin vaikka jonkun verkkokaupan kautta, niin sä osaisit heti olla yhteydessä asiakaspalveluun, että nyt pitää sulkea kortti, että näyttää siltä, että kortin tiedot on vuotanut. Ja sama on tarjolla myös henkilöille, jotka ei käytä OP-mobiilia, eli se on saatavilla myös tekstiviestinä toi sama palvelu. No mutta se on kätevä. Ja monihan, niin kuin kerroit, että moni käyttää mobiilia, niin silloinhan toi edellinen on. No sitten nämä turvarajat, mihin mä jo meinasin äsken mennä, niin miten tämä toimii? Tai millaisia suosituksia antaisit? Joo, no turvarajat on siis tärkeä ymmärtää se, että suurimmalla osallahan meistä on siis kortilla turvaraja, eli sitä on jo pitkään tarjottu ja sitä on pitkään kaikille käytännössä jokaisen kortin tilaamisen yhteydessä sinne pitää laittaa se turvaraja, eli se on se maksimimäärä, mitä sitä korttia pystyy eri tilanteissa käyttämään vuorokauden aikana. Mutta tämä sama ominaisuus on tarjolla myöskin tileillä. Ja nyt pitää ymmärtää se, että ne on kaksi eri asiaa. Eli sulla voi olla käyttötili, johon se kortti on liitetty, ja sitten sulla voi olla jotain muita tilejä, joita sä käytät, vaikka useilla on enemmän kuin yksi tili. Niin sitten jos sulla on vaikka semmoinen tili, jonne sä keräät jotain puskurirahaa tai muuta sellaista pesämunaa, mitä et tarkoitus käyttää, niin siellä voi olla vaikka 0 se turvaraja. Että sieltä ei ole tarkoitus koskaan tehdäkään maksuja. Ja sitten kun joskus tarvitsee, niin sen voi itse käydä muuttamassa sen turvarajan sitten sellaiseksi, kun sieltä tarvii tehdä se nosto. Ja sitten se toinen tilanne on se, että kun on se kortti, niin sitä pitäisi miettiä aina niin kuin lähtökohtaisesti sen kautta, että kuinka paljon mä tätä kyseistä pankkikorttia tarvitsen käyttää normaaliasioinnissa. Eli tämä ei ole nyt sitä varten tämä turvaraja, kun sä mietit silleen, että no kyllä me silloin kerran oltiin sänkykaupoilla ja meni 1 500. Että kun se ei ole kuitenkaan se normaali ostos, vaan se on sitten se poikkeustilanne, jossa sä menet ja nostat sitä turvarajaa. Sen on tarkoitus suojata niitä sun varoja siltä varalta, että ne korttitiedot lähtee vaikka siellä jonkun verkkokaupan kautta tai jotain muuta, ettei sieltä pääse kukaan viemään tiettyä määrää enempää. Ja sitten sitä samaa kyseistä tiliä, johon se kortti on liitetty, niin sitä rajoittaa myöskin omat rajat. Eli tämä on sitten semmoisenkin tilanteeseen, jos vaikka kävisi niin, että huijari saisi kalasteltua ne verkkopankkitunnukset ja pääsisi syystä tai toista sinne tilille käsiksi, niin se turvaraja niin kuin on se, että kuinka paljon sieltä voi maksimissaan sitten sen vuorokauden aikana siirtää rahaa. Ja aina kun näitä turvarajoja muuttaa, niin ne tulee heti voimaan, mutta jos niitä turvarajoja menee nostamaan, eli haluaisi löyhentää, niin siitä lähtee aina sitten lisävahvistusviesti, jolloin asiakkaan tietysti pitää olla tarkkana ja lukea se, että mitä siinä viestissä lukee, eli olet muuttamassa turvarajaa, nostamassa turvarajaa, ja sitä ei tietenkään saa hyväksyä, jos ei itse ole tällaista toimenpidettä tekemässä.
Hyvä. Haluatko ihan tiiviisti sitten ottaa vielä, tässä on vähän yhteenvetoa, Tässä mutta on vähän yhteenvetoa, mitä joo. haluaisit Tässä on nostaa? näitä samoja, mitä ollaan puhuttu, että varot niitä huijaussivustoja ja tarkistat aina ne osoitteet. Tunnuksia ei tule ikinä sanoa ääneen kenellekään. Pankki ei niitä koskaan halua kuulla, ei myöskään poliisi. Sitten oot tarkkana siitä, että minkälaisia sovelluksia lataat. Älä lataa mitään linkkejä kautta, ettei sieltä vaan tule mitään haittaohjelmia. Sitten nämä vahvistuspyyntöjen lukeminen, niin ne vahvistuspyynnöt pitää lukea sanasta sanaan. Niissä on tärkeää informaatiota ja se sun syöttämä koodi, millä sä sitten vahvistat sen vahvistuksen, niin se sitten lähtee. Et jos siellä lukee, että 5 000 euroa lähdössä ulkomaille ja sä sen meet vahvistamaan, niin se sitten kanssa lähtee sieltä tililtä. Eli lue tarkasti, mitä siinä lukee. Pyydä apua ja suhtaudu semmoisella sopivalla varauksella, kun liikut verkossa. Just näin. Erittäin hyvä tiivistys. Siinä oli se osuus ja sitten mä laitan vielä ton näkyville, eli tallenteet tulee tonne kyseiseen linkkiin ja siellä on myöskin ne aiemmat tallenteet ja katsotaan nyt sitten, meillä on tässä vielä muutama minuutti aikaa, niin katsotaan, että mitä kysymyksiä täällä chatin puolella olisi. No täällä on tämmöinen, että millä tavalla voi todeta vilpillisen verkkokaupan? No joo, hyvä kysymys. Kyllä kaikki lähtee varmasti liikkeelle siitä, että pitäisi tutkia sitä verkkosivua ihan ensimmäisenä, että katsoo, että siellä oikeasti on asianmukaiset tiedot, sieltä löytyy sen yrityksen tiedot, ei pelkästään sen liikenimen tai mikä se on se tuote, mitä siellä mainostetaan, vaan sieltä pitäisi löytyä tämän palvelun tarjoajan tiedot, yrityksen tiedot, osoitteet, yhteydenottokanavat, asiakaspalvelu, kaikki tämmöiset. Se niin kuin verkkosivu itsessään on luotettavan oloinen. Sitten tietysti katsoo vähän maksuvaihtoehtoja, mutta tämäkään ei vielä takaa sitä, että se itse kauppa on ok. Jos menisin ihan sellaiseen uuteen kauppaan, mistä ei ole koskaan kuullutkaan, tuote, mistä en ole koskaan kuullutkaan, kuulostaa aika hyvältä, hyvä tarjous, niin mä kyllä lähtisin lukemaan ihan niin kuin suositteluja, mitä muut sanoo siitä. Ehkä googlettaisin, että reviews tai kokemukset, niin näkisin vähän, että mitä siitä sanotaan, koska jos se on huijaus, niin siitä on todennäköisesti jo joku ehkä kertonut netissä. Nyt tämmöisiä ainakin. Mitäs Ilse? Tuossa tuli paljon hyviä ja sitten tietenkin lisäksi kannattaa siihen niin kuin kieleen kiinnittää huomioon. Joo. Eli monesti sitten esimerkiksi huono suomen kieli niin paljastaa tämmöisiä koneellisesti käännettyjä huijaussivustoja, jotka sitten on eri maissa toiminnassa. Ja entäs sitten tämä turvapaketti? Turvapaketti tosiaan suojaa näitä nimenomaan, eli sitten niin pystyt paremmin tunnistamaan vilpilliset verkkokaupat ja niitä ei myöskään samalla tavalla niin kuin tule sitten esiin. Just näin, joo. Mutta kyllähän niitä voi olla vaikea tunnistaa. Sitten täällä oli, no tämä on oikeastaan Ilselle menisi, että miten tiheään Telian hallinnoima reititin päivittyy? Siihen tulee sekä tietoturva- että suorituskykypäivityksiä tiheään tahtiin, aina tarvittaessa ja myöskin säännöllisesti tasaisin väliajoin. Eli sekä ihan tämmöisiä ohjelmoituja päivityksiä, mutta sitten tietenkin myös tarpeen tullen, jos johonkin pitää erityisesti reagoida, niin reagoidaan. Joo, sitten täällä kommentoitiin, että häirinnäistö pitäisi olla pakollinen kaikille. Kannustamme ottamaan häirinnäistökoodin käyttöön. Sekä mobiilivarmenteen että sitten myös häirinnäistökoodin aktivointi on helppoja molemmat, eli vahva suositus niille. Just näin. Sitten tietoturva, onko sekä Windowsille että myös Macille? Kyllä. Joo, kaikille laitteille. Ja molemmille totta kai tarpeellinen. Joo, täällä itse asiassa, no just näin tässä kysyttiinkin, että pitääkö Applen laitteisiin tietoturvaa, niin sen jo totesit, että kyllä kannattaa kaikille laitteille olla. Mutta siinä oli varmaan noin niinku oleellisimmat, mitä tuosta nyt nopeasti poimin, ja siellä on chatti käynyt kuumana, ja siellä on varmastikin hyviä vastauksia. Meidän noin asiantuntijat siellä chatin puolellakin kommentoinut. Mutta sitten me voitaisiin alkaa lopettelemaan tätä tilaisuutta, eli kiitokset meidän loistaville asiantuntijoille ja kiitokset myöskin sinne kaikille meidän katsojille. Toivottavasti saitte tämän tunnin Annista nyt jotakin uutta tietoa itsellenne ja niin kuin totesin tuossa alussa, niin tämä on tallennettu ja sitten se tallenne tulee
myöhemmin nähtäväksi, eli se tulee löytymään tuolta verkkosivulta, mutta sen lisäksi me lähetetään se myöskin sitten ihan linkkinä kaikille ilmoittautuneille ja kuten alussa totesin, niin siinä samassa sähköpostissa tulee sitten myöskin tämä linkki siihen lyhyeen kyselyyn, koska tietysti me haluamme palautetta, että kuinka hyvin tämä webinaari onnistui ja mitä mahdollisesti kehitettävää sitten tuleviin olisi. Ja arvotaan tosiaan kaikkien palautekyselyyn vastanneiden kesken tabletti, niin kannattaa siihen käyttää pari minuuttia aikaa. Mutta nyt toivotan kaikille oikein hyvää ja ennen kaikkea turvallista illan jatkoa.